joo, tänään testissä, HHC:n treeni, Patukat Training Bars. Lähdään saksatreeneihin ja katsotaan siellä mitä näille tehdään. Siu. Kato. Vau. Mitä? Mene. Maahan. Siu. Maahan. Siu. All right. Laama tekee kuolemaa. Piti ottaa kevyet treenit, mutta hitaat mä semmosiin kyetä. Ei ainakaan vielä. Testataan training baareja. Elikkä treenipatukoita. Noin, siellä on mukava syyne treenikoirat. Siinä justiinsa. Kattokeepa. Sinne tämän kamerat on jotenkin viisaasti. Kiksu ei vielä oteta. Malta hetki. Täällä. Sivu. Paikka. Paikka. Maahan. Eksoottinen tuoksu. Maahan. Se ei tarkoita sitä, että nostaa istumaan, mutta eksoottinen tuoksu. Maahan. Tämä maistaa. Ja edelleen maahan. Pitää vielä maltaa. Ne jaksas taas varmaan treenata. Mitä vaan. Wow, onpa hyvä. Treenipatukoita. Hyvä. Maistuukohan puki? Maistuu. Nämm.